Mun nimi on Rosanna ja mä oon pian 23 vuotta täyttävä seinäjokinen, nuori nainen ja opiskelen hammashoitajaksi ja mä pian valmistun ja oon harrastanut tätä striimausta nyt jonkin aikaa. Ja tästä on tullut pikkasen isompi juttu, mitä mä ajattelin ihan lähtökohtaisesti, kun vuosi sitten aloitin kunnolla. Elikkä mä teen live-lähetyksiä tällaiseen suoratoistopalveluun kuin Twitchi. Ja se on tämmönen kasvava suoratoistopalvelu. Ja se on tämän koronaan aikaan on kasvanut tosi hurjasti. Ja seuraajat on kasvanut hurjaa vauhtia. Ja mä oon vieläkin välillä itsekin ihan hämmentynyt, että mitä kaikkea tää niinku on tuonut mulle. Ja se on tämmönen uudet vaikuttajat ja erilaiset yritykset on kanssa löytynyt sinne itsensä koko ajan enemmän ja enemmän. Ja niinku huomaa sen, että miten paljon niinku esimerkiksi livettäjätkin pystyy markkinoimaan asioita. Mun striimaus lähti oikeastaan kunnolla liikkeelle siitä, kun mä noin vuosi sitten kävin mustikassa ja perkasin niitä mustikoita kotona. Ajattelin, että tämä on tosi tylsää, että mitä mä voisin niinku tehdä tässä samalla, että saisi vähän jotain tekemistä. No, mulla oli sitten vitsi siellä takana ja harvoin olin tehnyt niitä. Niin sitten mä vaan laitoin sen live-lähetyksen päälle ja sitten sinne alkoi tulemaan porukkaa ja mä juteltiin kaikenlaisista asioista. Ja sitten jotenkin ihmiset vaan jäi sinne ja sitten se koko ajan kasvoi ja muutkin ihmiset alkoi niinku huomaamaan mua ja tuli vähän niin kuin semmoinen ihmisvyörikin sinne. En mä tiedä, mihinkä ne sitten siinä kiinnitti huomiota. Että oliks mä sitten vaan sellainen persona, jota oli kiva seurata. No sit mä otin sen kameran myös mukaan sinne metsään ja juttelin siinä samalla. Ja sitten mä aloin vaan kuvaamaan kaikkea, mitä mä teen mun elämässä. Elikkä live-lähetykset ei loppujen lopuksi se tarvii paljon, että sä voit tehdä sitä ihan sun omalla kännykällä, että siihen ladataan sellainen erillinen sovellus. Ja mä aloitin ihan sillä, että mulla on niinku tietokone ja kamera ja sitten on hyvä mikrofoni ja sillä pääsee jo tosi pitkälle. Tietysti jos haluaa striimata esimerkiksi pelejä, niin sit pitää olla vähän niinku tehojakin siinä koneessa, että striimaaminen vaatii jonkin verran siltä koneelta. Mutta Twitchissähän pystyy pitämään live-lähetyksiä ihan mistä vaan melkein. Että sä voit kuvata, kun sä kokkaat tai pelaat tai meet ulos tai käyt kalastamassa tai ihan mitä vaan. Että se on vaan niinku oikeastaan mielikuvitusrajana. Joo, mä oon jonkin verran nyt alkanut tekemään enemmän yhteistyötä erilaisten yritysten kanssa ja mä kuulun tämmöiseen organisaatioon kuin Conquer Gaming. Ja meitä on tässä muitakin striimaajia. Ja tätä kautta mä oikeastaan saan eniten yhteistyötä. Tällä hetkellä se on niinku helpoin tapa mulle, kun mä opiskelen. Ja en ehkä itse pysty niinkään panostamaan siihen vielä. Niin tää on ollut tosi hyvä itselle. Mutta muutamat firmat ja sähköposti kyllä soi. Ja sinne tulee erilaisia pyyntöjä, mutta mä oon aika tarkka firmoista, keiden kanssa mä alan tekemään yhteistyötä. Että mä haluan aina niinku seistää niiden takana ja niinku vaan tehdä sellaisia yhteistöitä, mistä mä tykkään. Striimaamiseen mä voisin antaa sellaisen vinkin, että ole oma itsesi, uskalla kokeilla uusia asioita ja älä pelkää epäonnistua.